Tervehdys! Videon aiheena pumppaus, jossa kehon liikkeellä tehostetaan potentiaalienergian siirtymistä kineettiseen muotoon, jolloin systeemin kokonaisenergia kasvaa ja vauhti sen kun kiihtyy. Mutta käydään itse asiaan. Homma on yksinkertainen. Ylämäkeen tultaessa joustetaan sisään tai vedetään pyörää lähemmäs sitten, miten vaan haluaa sanoa. Mäen päällä ollaan sitten nätissä nipussa, kun kasaan puristettu jousi. Kun alamäki alkaa, jousi vapautetaan, eli toisin sanottuna työnnetään pyörää alamäkeen ja vauhti kiihtyy. Tämä on varmasti yksi BMX:n tärkeimpiä osa-alueita ja sitä kannattaa harjoitella paljon. Jalat tekee ilman muuta suurimman työn, kädet seuraa mukana. Mutta jos ne kädetkin saadaan vielä painamaan, silloin kiihtyvyys on entistäkin kovempi. Kiitos seurasta ja hyviä treenejä.